Moikkelis, mä oon Jenny Roosbeck, toisen vuoden geotieteiden kandiopiskelija Helsingin yliopistosta. Mä oon ihmisenä oma-aloitteinen, järjestelmällinen ja aika tarkka, ja mulle on tärkeää, että työt tehdään huolellisesti ja paketti pidetään kasassa kiireestä huolimatta. Mulla on yli 20 vuoden työkokemus erilaisista työtehtävistä, joiden aikana mä oon oppinut paineensietokykyä ja sitä, kuinka tärkeää on hyvä kommunikointi ja hyvä yhteistyö. Mun omia tavoitteita on kehittyä asiantuntijana ja tuoda ja antaa mun omat panokseni geotieteille. Mulla on kova motivaatio kehittyä ja sen takia mä otankin mielelläni vastaan hyvinkin erilaisia haasteita samalla kun mä etin vähän sitä suuntaa, jossa mun oma osaaminen ja mun kiinnostuksen kohteet kohtaa parhaiten. Työympäristöön mä tuon mukanani rauhallista ja huolellista työotetta, valmiuden ottaa vastaan vastuuta sekä kyvyn oppia nopeasti uusia menetelmiä. Mä olen tiimipelaaja, mutta mä en pelkää ottaa vastuuta, joten tarvittaessa hommat hoituu myös itsenäisesti. Mä uskon, että mä voisin tuoda tiimiin kuin tiimiin pitkäjänteisyyttä ja lämmintä asennetta ja olla aidosti hyödyksi siinä, mitä yhdessä tehdään. Kiitos, kun jaksoit katsoa tänne loppuun saakka. Ja mä juttelen mielelläni lisää siitä, että mitä mä voisin tuoda just teidän tiimiin.